Morjens. Marraskuu se vaan porskuttaa ja hiljennymme runolle. Kanoja minä en hylkää koskaan, kanat minä muistan aina, ystäväiseni. Maistuvatko nyt varmasti jyvät, kuopiiko varmasti varvas? Ja sitä kaakatusta. Sitä riittää kai ilta myöhään asti. Kultaisia munia käsissäni kannan aarteita. Lämpöisiä vieläkin kuin syli. Samovaari pöydällä puhisee. Hetki vielä ja avautuu jo ovi. Noin. Hyvää sinkkujen päivää kaikille sinkuille. Tänään on sellainen. Ja maailma on kauneimmillaan näin marraskuussa ja se on myös vuonna 2018 ilmestynyt sinkku. Nimittäin Yölintuorkesterin sinkku. Mieletön oli tämä aasinsilta, jolla pääsemme tähän päivän ammattilaisten työkaluun, joka on yölintu piski kahvilikööri. Lunastin tämän Alkosta, koska menin taas halpaan. Alkon viettelevät hinnat taas johdattelivat minut ostoksille. Tämän hinta on 10,99 €, eli käytännössä 10, mutta oikeasti 11. Tässä on 21% alkoholia ja 35 cl on tätä ainetta tässä. Täällä sanotaan, että skotlantilainen viski maustettuna erinomaisella, eli erinomaisella kahvilikööllä. Nautitaan sellaisenaan. Ja varmasti tämä nautitaan myös totutusti Alkon lämpöisenä. Joo. Joo, se on vähän enemmän viskimäinen kuin esimerkiksi jalokahvi. Ihan vaan sen takia, että jalokahvissa on brändi. Tässä on viskiä. Joo. Ihan mukava. Pikkasen semmoinen olutmainen tuoksahdus. Ja raikas hyvä etanolin tuoksu tulee sieltä kaukaa takaa. Mutta ei liian häiritsevästi. Ja mitenkäs tuo maku sitten. Tässä on hienosti laitettu, että pullo on kierrätysmateriaalia ja vihreitä sähköä on käytetty ja 100% suomalaista työtä. Se on oikein se. Ja mites tuo maku? Totutusti alkoi lämpöisenä, niin kuin äsken sanoinkin, ja kaadetaan kurkkuun runsaasti. Noni. Jaa, kyllä melkein jalokahvin valitsen näistä kahdesta. Tässä on pikkasen sellainen ohut maku, aika makee, äitellä jopa. Liikaa on sokeria laitettu tähän. On vähän sellainen, niin kuin tarvitsisi olla ehkä vähän sellaista säädemää. Ihan ok, mutta sanotaan nyt paremman puutteessa, jos ei jalokahvia ole, niin sitten tätä. Ja aivan varmasti närästää niitä, joita närästää itse. Käytän salpaajaa, niin eipähän saatana närästä. Mutta heti kun jättää pois, niin kylläpä vaan sitten. Korventaa kautta rinnan. Pidemmittä puheitta varmaan siirrytään illan
Ja viikonlopun viettoon. Tässä on nyt kello jo vaikka sun mitä. Ja näin päin pois. Voisin jo varoittaa ensi viikosta sen verran, että saa nähdä, tuleeko perjantaina jakso. Mutta lauantaina ainakin tulee. Ja se on sitten toivottavasti jotenkin erikoinen. Jos ei ole, niin paha minut sitten periköön. Mutta mikäli perjantaina on hiljasta, niin älkää olko murheissa, niin älkääkä möksöttäkö. Kyllä se siitä iloksi vielä muuttuu. Jos nyt vietätte viinanhuuruisia päiviä tässä pimeän marraskuun ratoksi, niin olkaa kivoja toisillenne. Älkää riihetkö, älkääkä vetäkö tukasta. Se on ikävää ja siitä tulee aina paha mieli. Juokaa viinanne ilolla ja olkaa säyseitä. Oikein hyvää viikonloppua teille kaikille ja hei hei. Ja